Oikein hyvää iltapäivää mun puolestani kaikille sekä täällä salissa oleville, että sitten meillä on mitä ilmeisimmin aika moni seuraamassa etäyhteyden päästä tätä tilaisuutta, ainakin kyselyitä etäyhteydestä on paljon tullut. Mutta siis mä oon Harju Virtasen Hanna ja toimin projektipäällikkönä Pirkanmaan LAPE-hankkeessa ja sain tämän ilon ja kunnian toivottaa teidät lämpimästi tervetulleeksi tähän tilaisuuteen. Meillä on valitettavasti sellainen tilanne, että meidän on hankala järjestää tällaisia tilaisuuksia, jotka kohdentuu kaikille lasten ja perheiden palveluissa työskenteleville, koska meitä on täällä Pirkanmaalla niin iso joukko. Ja siitä syystä tuppaa olemaan niin, että me ei löydetä sellaisia tiloja, joihin kaikki mahtuisi. Ja senkin takia tämä tilaisuus on tosiaan meni heti, silloin kun tästä informoitiin, niin heti alkuvaiheessa tuli täyteen varatuksi. Mutta striimaus auttaa meitä siinä, että yhä useampi voi sitten olla kuitenkin mukana tässä tilaisuudessa. Me on lähdetty järjestämään tätä tilaisuutta ajatellen sitä, että voitaisiin antaa tietoa siitä, että mitä Pirkanmaan LAPEssa tällä hetkellä on meneillään. Tämä kehittämisen kokonaisuus on vaatimattomasti sanoen valtava. Eli haasteita tällaisen tilaisuuden järjestämisessä on myöskin siinä, että on melkein mahdotonta saada lyhyen aikaan mahtumaan kaikkea sitä, mitä meillä tehdään. Ja me ollaan tänään tehty sellainen ratkaisu, että te näette vähän pätkiä sieltä ja toisia täältä. Me ei pystytä kaikkea sitä kehittämistoimintaa teille esittelemään, mitä meneillään on. Mutta lisätietoa te saatte, te olette toivottavasti kaikki saanut tuosta eteisaulasta tällaisen Pirkanmaan LAPE-vihkosen, jossa on kerrottu sitten tarkemmin meidän kaikesta kehittämistoiminnasta ja jokaisessa kehittämiskokonaisuudessa tapahtuvasta kehittämistyöstä. Tämä löytyy myöskin striimin päässä oleville sieltä Pirkanmaan LAPE-sivuilta, ja sitä voi myöskin sieltä vapaasti hyödyntää työyhteisöissä. Jatkatko Titta tästä? Joo, hei vaan minunkin puolesta. Mä oon Titta Pelttari, LAPE-muutosagentti. Tarkoitus oli puhua muutama sana siitä, että miksi lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelma on ylipäätään tarpeen. Ja se toivottavasti avautuu tämän päivän aikana tarkemmin, mutta tuossa aluksi, kun me tultiin tänne sisään, niin taustalla oli semmoisia puhekuplia, jotka oli niin kuin lasten ja perheiden palautteita siitä, että miten he toivoisivat, että apu ja tuki tulevaisuudessa järjestyisi paremmin. Se on tietenkin se asiakkaiden kokema on niin kuin yksi asia, mutta tärkeä juttu niin kuin tässä tietenkin tämän hankkeen osalta on se, että on osa sote- ja maakuntauudistusta, että tällä niin kuin valmistaudutaan jo niihin tuleviin rakenteisiin, että lähdetään toimintatapoja muuttamaan. Mutta tärkeä juttu on sitten se, että kun ajattelet pitkällä aikajänteellä, lasten ja nuorten hyvinvointi on huomattavasti kohentunut aiemmasta, ja silti niiden meidän korjaavien palveluiden sekä käyttö- että kustannukset on kasvanut huomattavasti aiemmasta. Meidän tulee tehdä jotain toisin. Toki se kertoo siitä, että meidän lapset ja nuoret, niin kuin se eriarvoistumiskehitys on niin kuin kasvanut. Että meillä on valtaosa lapsista ja nuorista voi hyvin, mutta iso osa tai iso tai pieni, mutta merkittävä osa lapsista ja nuorista voi niin kuin huonosti ja käyttää useita eri palveluita. Ja silti on se kokema, että ei tule riittävästi autetuksi. Eli meidän palvelujärjestelmä on niin kuin jakautunut eri sektoreihin sillä tavalla, että sitä lapsia, nuoria, perhelähtöistä apua ja tukea on niin kuin hankala saada, että yhden palan saa sieltä ja toisen sieltä. Ja nyt on tarkoitus lähteä niin kuin rakentaa sitä palvelujärjestelmääkin ja toimintatapoja sillä tavalla, että kokonaisvaltaisempaa apua saisi se koko perhe. Ja mistä se juontaa, että tänä päivänä nyt korjaavien palveluiden osuus on suuri, niin johtuu myös siitä, että 90-luvun laman jälkeen niin kun leikattiin aika kattavasti niistä perus- ja varhaisen vaiheen palveluista, ja sitä satoa kerätään nyt. Et me ei ole päästy vieläkään niin kun sille tasolle niiden palveluiden käytössä, joka
oli silloin aiemmin. Tervetuloa Maria-Kaisa Aula tänne paikan päälle. Esitellään kohta paremmin. Mutta Lape-hanke lähtee muuttaa sitä toimintatapaa siellä arjessa, mutta Pirkanmaalla me ollaan siinä onnellisessa asemassa, että meillä tehdään tätä Lape- ja sote-uudistusta lasten ja perheiden osalta niin kuin rintarinnan, että voidaan koko lasten, nuorten ja perheiden kokonaisuutta valmistella niin kuin yhtenä kokonaisuutena. Ja siitä iso kiitos meidän Jaakko Herralalle ja muille muutosjohtajille, että on nähty se kokonaisuus semmoiseksi tärkeäksi, että sitä ei ole silputtu niin kuin osiin, että on voitu valmistella sitä järkevästi. Ja me puhutaankin täällä lapsiystävällisestä maakunnasta jo, ja on mietitty, että mitä elementtejä siihen niin kuin lapsiystävälliseen maakuntaan voi liittyä, että voidaan puhua, että kun täällä on paljon lapsia ja nuoria ja perheitä, että pystyttäisiin katsoa niin kuin asioita heidänkin näkökulmasta. Tietenkin se ensi asia on, että huolehditaan siitä, että lapsen oikeuksien sopimusta noudatetaan ja tehdään niitä päätöksiä tietoon perustuen, että niin kuin ennakkovaikutusten arviointia ja ylipäätäänkin, että tietopohja on olemassa kattava, kun tehdään päätöksiä. Ja että lapsilla ja nuorilla ja perheillä on mahdollisuus niin kuin osallistua siihen päätökseen teon valmisteluun tai sitten ylipäätäänkin kehittämistoimintaankin niin kuin olemaan mukana. Ja kun nämä elementit niin kuin toteutuu, niin me uskotaan, että saadaan muodostettua semmoisia lapsi- ja perhelähtöisiä kokonaisuuksia, joissa tukea ja apua voidaan järjestää oikea-aikaisesti ja riittävällä intensiteetillä. Mutta Hanna, jatkatko tästä? No joo, mä ajattelisin, että me voitaisiin vähän katsoa, että keitä meitä on täällä rakentamassa lapsiystävällistä maakuntaa. Me voitaisiin pienen pientä jumppaa tehdä. Täällä on vielä tilaa täällä keskellä. Siirtykää vaan aina painottuu näin, että nämä päät painottuu. Mutta voitaisiin vähän katsoa, että ketkä täällä on tekemässä lapsiystävällistä maakuntaa. Ylös voisi nousta sitä mukaan, kun tuntee kuuluvansa ryhmään. Saa nousta montakin kertaa. Täällä voi olla sellaisia ryhmiäkin tai sellaisiakin henkilöitä, jotka kuuluu moneen kohtaan. Onko täällä sivistyspalveluista edustajia paikalla? Muutamia sivistyspalveluiden edustajia. Kuinka moni edustaa sosiaalipalveluita? No siinä nousee huomattavasti isompi joukko. Entäs sitten terveydenhuollon palveluita edustavat? Onko meillä sellaisia? Mukavasti on terveydenhuollon edustajiakin. No sitten, onko meillä ketään, joka edustaisi liikunta-, kulttuuri- tai vapaa-aikapalveluita? Tällä kertaa ei taida olla ketään, mutta aika usein meillä LAPE-kehittämisryhmissä esimerkiksi on myöskin tämä sektori edustettuna. Kuinka moni tulee jostakin järjestöstä, edustaa järjestökenttää? Mukavasti järjestöjenkin edustajia. Entäs seurakunnasta? Tai seurakunnista? Joo, kiitoksia. Kuinka moni, onko meillä ketään poliittista päätöksentekoa edustavia? Tervetuloa. Ei ollut kauhean laajasti, mutta ehdottomasti hienoa, että olemme saaneet joukkoon myöskin poliittista päätöksentekijäjoukkoa. Sitten meillä on varmaan kokemusasiantuntijoita myöskin. Olisiko heitä? Meillä on paljon kehittämisryhmissä mukana. Mukava, että muutama on myös täällä tilaisuudessa. Kuka mieltää, että työskentelee lasten ja perheiden palveluiden parissa? No niin, iso joukko mieltää työskentelevänsä lasten ja perheiden parissa. Hieno juttu. Kuinka moni on mukana sote-valmistelutyötä tekemässä tavalla tai toisella? Meillä on sote-valmistelijoitakin paljon. Kuinka moni kuuluu sitten maakunnan LAPE-ryhmään tai oman kuntansa LAPE-ryhmään? Hienoa, kuntien LAPE-ryhmiin osallistujia myöskin.
No sitten meillä on mukana täällä myöskin tietysti tämä meidän hankeväki, ihan ne henkilöt, jotka meidän hankkeessa toimii. Mä en lähde heitä esittelemään tässä paremmin, mutta pyydän teitäkin nouseen esiin. Olkaa hyvät tässä meidän iso hanketiimi. Joo, tämä on se paikallinen porukka, kuka tekee tätä muutosta ja tietenkin kaikki ne, jotka täällä ei paikalla ole. Mutta on niinku hyvä muistaa se, että se ei niinku tule ulkoa, että jos noi toiset tekisivät niinku vain jotain, niin me saataisiin lapsiystävällinen maakunta. Mutta tärkeässä roolissa niinku lapsiystävällisen maakunnan muodostamisessa Pirkanmaalla on Jaakko Herrala, joka on sote-muutosjohtaja. Nousetko Jaakko ylös? Ja Jaakko pitää meille vielä alustuksen tai esityksen tuossa kohta, mutta sitten me saatiin paikalle tänne Maria-Kaisa Aula, kansalliselta tasolta johtaa LAPE-muutostyötä. Ja Maria-Kaisa Aula. Joo, tuolla tuttu ääni varmaan kaikille kuuluu. LAPE-hankehan on OKM ja STM yhteinen hanke, ja Annika Saarikko ei päässyt tänään tänne paikalle, mutta hänen luvallaan tuodaan terveiset ministeriltäkin, että mitä tässä on tarkoitus tehdä. Musta tuntuu, että sen sisään on nyt otettu mukaan paljon sellaisia toiveita ja tarpeita lasten ja perheiden palveluiden kehittämisestä, mistä Suomessa on puhuttu käytännössä jo parikymmentä vuotta. 90-luvun laman jälkeen, kun ennaltaehkäisevistä palveluista taloudellisista syistä, eikä erityisen kauasnäköisesti luovuttiin. Me maksamme niitä jälkiä nyt. Kaikkein ongelmallisinta on mun mielestä sellainen tilanne, kun yhteiskunta periaatteessa auttaa, mutta käytännössä hyvästä tahdosta huolimatta asiat eivät toteudu. Mä haluan sellaisen perhepalvelujärjestelmän Suomeen, jossa koskaan ei tulisi lähetetyksi pois ja aina ensimmäiselläkin yhteydenotolla saisi avun. Tai ainakin perustellusti ohjatun matkan eteenpäin palvelujen ääreen. Meidän koko homman idea pitää olla auttaa ajoissa, auttaa matalalla kynnyksellä ja yhdistää monen hienon ammattilaisen voimat niin, että lapsi ja hänen tarpeensa ja myös vanhemmuus ja sen tuki on aina keskiössä. Koko LAPEn oivaltanut juju on minusta siinä, että me ottaisimme palvelut myös sosiaali- ja terveyspuolelta mukaan sinne, missä lapset päivittäin kohdataan, päiväkoteihin ja kouluihin. Tukisimme myös näiden ammattilaisten työtä. Mä uskon tähän muutokseen. Mä oon kiertänyt eri puolilla Suomea, myös täällä kotimaakunnassa varsin. Eikö mainosteta? Mulla on pakko tässä välissä sanoa, niin kuin, en tiedä vapautanko tunnelmaa vai kiristänkö sitä, mutta aina ei mene kaikki putkeen. Mutta lupaan muuttaa.